Ehkä me mennään vaan sinne. Hello, hello, hello! Onhan mua kuvaus päällä, mulla on kuvaus päällä. Joskus mä oon tehnyt intro ilman, että kuvaus on päällä. But anyways, nyt alkaa peli nimeltä Joyville! Ja niin kuin te näette tuolla käytävällä, siellä on joku merimöykky. Ja tosiaan, tää on inspiroitu ilmeisesti Poppy Playtimeista, niin kuin te näette jo tästä niin kuin menusta. Tää on taas näitä kuuluisia pelejä, missä pelintekijä ei osaa koodata asioita. Mutta Exit Level B1. Okei. Okay. Sitten siinä on... mä näen siinä vaan bullytekstin, koska tää peli on niin törkeän valoisa ja silleen. Mut joo, anyways. Oi, oi, oi. Mikään nappi ei toimi, mikään hissi ei toimi. Täällä on se... sekurityö. Saadaks me... Okei. Okay. Ja täällä sitten on kattokaa, mikä bulleroiden siellä nurkassa on. Onks toi se meidän... mikä bulli nyt onkaan? Dead ass. Okei, okay, siinä on joku vipu. Aha, mulla ei oo sähköä, niinpä tietenkin. Eli mun pitää ilmeisesti jostain saada sähköt. Mikä? Mä sain käden. Mä löysin jonkun kameran. I don't know what's happening here. Okei, mä kättiin, mitä tapahtuu. It's terribly wrong. Okei. Everyone, all the children and... Okei. And the other employees. They vanished. Oho, kaikki on kadonnut. I'm the only one left. Mm-hmm. And I don't understand why. I saw it. It's a creature. So horrifying, it haunts my every waking thought. Its appearance, it defied all natural laws. Okay. It had eyes in its mouth. Can you imagine? It's like a nightmare brought to life. I can't even begin to fathom its purpose or origin. Okay, you're gonna die. It was just here. Mä en nähnyt mitään varjoa. Ah, tossa. Se tulee. What does it want? Sut? Why is this happening? Mä en tiedä. Okay, you're gonna die. I need to reach out to someone. Anyone who can explain this. If you're watching this, please send help. I'm trapped, terrified. Bulleroinen tuli ja söi hänet. En tiedä mikä vubuli se on, mutta joku vubulu. Vubuli. Vubuli vubuli. Kuka sammutti valot ja miksi? No, täällä on joku, että joku Harrison Vanderbilt. Founder of Joyville. Hänet pidätettiin. How nice is that? Miten mä tonne pääsen? Tää peli ilmoittaa tosi hyvin, minkä kaapin saa auki. Oho, okei. Okay. Eli joo, ensimmäisen puzzlen vaikeus oli siis se, että... Mä en vaan löytänyt avaimia. How nice is that? Open! Ja mitäs meillä täällä? Täällä on... Täällä on... aha. Johtojen yhdistämistä. Tää on vähän niinku Among Us, tää pusle. Mistä minä tietäisin? En mä tiedä, kai ne menee suoraan. Ei tässä ainakaan lue mitään muutakaan, joten kai ne menee näin. Okei, se ei mennyt oikein. No mistä mä saan vihjeen? Miten nämä johdot kuuluu laittaa? No ainut järkevä olisi sitten nämä autojen numerot. Ko? Eli vihreä on ykkönen, jada. Valkoinen on sitten kutonen. Okei. Okay. Kuulin sähkön ääntä. Perfecto. Hei, mitä? Mitä? Mun karvainen herkkupylly on lähtenyt pois täältä nurkasta. Eli toisin sanoen mä sain jotain oikein, koska... Mä en tiedä vieläkään, mikä ton nimi on. Onko se on niinku joku Wu
Bully. En mä tiedä, se on joku Woo Bully. Toivottavasti siis lukee jossain muuallakin tämä koko videon aikaa. Woo Bully! Okei, täällä! Wooly Bully! Okei! Hän on villainen kiusaaja. Aika wow wow wow. Aika tota epämääräinen. Nalle. Toi ovi näyttää siistiltä. Se näyttää siltä, että meidän... Mä haluan nimetä se jollakin omalla nimellä. Muista Woo Bully on tyhmä nimi. Hetkonen, onpas värikäs huone. Mä etsin täältä jotain. Muuta kuin söpöjä reppu. Oho, Nalle. Eiku, minkä mä otin kameran vai Nalleen, en mä tiedä. Hi there. If anyone is watching this, please listen carefully. Okei. My name is Ethan Jenkins. Okei, kiva tavata Ethan Jenkins. Something terrible has happened, and I don't have much time to explain. Okay. But there's something important you need to know about this teddy bear. Mm-hmm. This teddy bear is no ordinary toy. No, mä huomaan sillä patterit. It has a special chip embedded in it. A chip that can do incredible things. Okay. It's a long story. I can't risk revealing it on camera because I don't know who might find it, but I can tell you this much. It opens doors. Uh-huh, thanks. It has a purpose beyond that, but I can't go into detail right now. Eli tämä teddy, wow, sen pää liikkuu, siinä on räsynukke, kun mä kävelen. Kattokaa, tällä Nallella, sillä on räsynukke animaatio, kun mä hypin ja kävelen. Mulla ei ole vartaloa, mut sit jollakin haisevalla Nalle-lelulla on räsynukke. Anteeksi, mitä? Nalle, prr. Eli tämä eriko... Oho, okei. Okay. Oh my god, et sä sitä ovea avaa. No, thank you. Mikses... Mikä tahansa muu ovi, niin se avaa just ton pelottavimman. Toivottavasti et tuo vähän valosampaa. Nyt me mennään tänne kuolonsuhustaan. Okei. Wow. Hello, and welcome to Joyville. My name is Harrison Vanderbilt. Okei. Okay. Täällä tulee joku esittelytraileri. Okei. Crafted an experience like no other. Tailored specifically to ignite the spark of joy in every child's heart. Mistä näyttää pelottavalta tämä paikka? Joyville, we believe in the power of imagination. Tulee vielä niin paljon Bobby Playtime tästä mainoksesta. That's why we've curated toys that will transport your little ones into a realm of limitless wonder and joy. Toi kuulostaa pelottavalta. So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian searching for a safe and engaging environment, look no further than Joyville. Join us in creating memories that will last a lifetime. Come and discover the unparalleled joy that awaits in our marvelous children. Mikä tuo oli? Minä en toisi lastani tänne, vaikka maksettaisiin. Hei, näis mä? Tiketti! Okei, mä sain jonkun tiketin. Oh my god, toi matto aiheuttaa mulle halvauksia. No mikä tää on, tää vaan liukumäki? Oh! Oh my god, mä säikään niinku tossa liukumäessä oli random animaatio. Homma, ei mä en odottanut animaatiota. Okei, tää ei oo päällä. Tulee mieleen se, kun mä olin tosiaan siellä Universalissa ja siellä yksi laite, mihin mä olisin halunnut. Ei myöskään ollut päällä. Olen sad. Mikäs tää? Tää on se ovi, mitä tossa näytettiin. Mä en saa sitä auki, toi toinen ovi on surullinen. Tässä on joku Mauno-mato. Okei, toi näyttää sas. Nalle! Mitä Nalle syö mun Nalle-patterit meni. No mikä tää siis on? Mä laitoin mun tiketin sinne. Okei. Okay. Anteeksi, mitä tämä on? Okei. Okay. Anteeksi, mitä? Mato liikkuu! En mä tiedä, mitä mun pitää painaa. Anteeks, mitä? En mä, mato! Mato matala, mä oon pahoillani, mä en kattonut, mikä se oli, mitä, mikä mun piti
Okei, mä en odottanut, että se oikeasti tulee. Mikä tämä on? Okei, koitetaan uudelleen. Eli... Haluatko sä vihreän sieltä vai minkä sä haluat tuo? My god! Mä luulen, että se meni oikein, kun ei tullut sitä punaista. Mihin mä nyt joudun? Johonkin pyykkikoppaan vai? Meinaako tää piirustus sitä vai onko se sitten niinku... Tuolla jotain? Vai mitä se on? En tiedä. Punainen on tossa. Sitten oranssi on seuraava. Okei! Oranssi sitten. Keltainen sitten se. Aha, se on jo siinä. Eli toi piirustus on liian päiväisellä vihreä. Turkoosi. Mä veikkaan, että se on tää turkoosi. Mitä se ei ollut se? Maunomato! Oh no no, et liiku enempää. Onks siis tämä? Oh, se oli se. Okei, tyypit, siis niinku, mä olin sanomassa, että välillä jokut pussat on ihan niinku kaukaa haettu. Sit jokut on niinku aivan niinku semmosia niinku, et okei. Ja sit jokut on liian lähellä sun naamaa. Oh, mikä? Miksi nykäisit? Mä olin vähän niinku, Mua epäilyttää aina, kun pelit nykii. Hello, bulleroiden, et ole siellä alhaalla. Ne voi... Harmi. Mä oon siellä alhaalla. Kuolinks mä? Kuuluko näin tapahtua? Kuuluks näin tapahtua? Ai, taskulamppu, näin kuului tapahtua täydellistä. Eli näin kauheeseen paikkaan piti mennä, et mikä siellä on? Onks noi silmät? Mä toivon, että ne ei oo silmät. Voiko ottaa se taskulampu ja pysyä demossa, että mun ei tarvitse tehdä mitään? Ai. Ai, ne ei ollut silmät, okei. Okay. Ai mitä? Siellä meni mato! Iu, mikä nästi ääni. Oh! Mä en tykkää näistä äänistä. Hei, siellä on toinenkin mato! Why's your problemo? Miksi sun naama on noin rikkinäinen? Siellä on kurkku. Tai mä tiedä mikä toi on. Siis onks nää madot jotenkin ystävällisiä johda... Oh! Siinäkin meni mato. Onks tää niinku... Aha, mä en voi tehdä siihen vielä mitään. Okei, mä käänsin jotain, mitään ei tapahtunut. No onks tää sitten joku, että mun pitää tehdä itelleen tälläin Oh, se on toi mömmö, missä mä kävelin, mikä sai mut luulemaan, että mua jahtaa joku. Pädäpiim, pädäpiim! I'm here! Hälysit tai et! Sitä ovea ei saa auki, of course! No niin, siinä on latingit täynnä! Ja ilmeisesti me ladataan kirjaimellisesti... toi näyttää tosi raalta. Tällä nallella se on kokenut kovia. Sillä on joku salainen tarkoitus ovien avaamisen lisäksi. Mä en tiedä mikä, kun se mies siinä kamerassa ei vaivautunut sanomaan. Okei, toi näytti hyvältä. Tulepas nalle mukaan. Mitä jos sitten sen sijaan, että mä menen vielä tonne, niin entäs mä lataan... Mitä se ei... Jaha, se ei edes kuluttaa sitä. Eli ilmeisesti pelintekijä toi sitä mieltä, että ihmiset tekee niin ne ei vaivautunut edes ottamaan multa batteria pois. Hei, nyt mulla lähetettiin yhtäkkiä 10% pois. Alright, missäs me nyt ollaan? Evil tekstiä. Jaha, mä tarvitsen pupua. Eli jossain on jotain todella evil, pahaa, kirottua ja sinne tarvitsee pupua. Eli nää madot, jotka... Anteeksi, miksi sammutitte valoa? Ei saa tehdä tommosia valosammutuksia nyt yhtään. Täällä on joku piirustus. Pleni. Okei. Okay. Miksi sammutat taskulla? Mitä? Kiva buki. Eli keltaisen madon nimi on Pleni. Punaisen nimi on Seini, näin mä. Mä säikäin. Kattokaa, miten pelottava toi on. Ja sitten Mordi on tän yhden nimi. How nice is that, Mordi? Eli ilmeisesti mun pitää mennä tähän putkiloon. Okei. Okay. Hasta la vista! Mä näin mä lasken taas sinne. Pada bi, pada bi.
Miksi tää, wow. Miksi täällä on näin pimeää? Hei huoneisto! I'm here! Miksi on näin? Ai, se ovi on auki. Täällä oli totta se pimeää. En tykkää tästä. Tyypit, mä saan jotenkin nyt Poppy Playtime-vivahteita. Niinku, tää on liian sas tää oviaukko. Poppy Playtimeskö tällä kauhea puslettelu ja sit oli... Mä oon pelannut liikaa pelejä. Näiden koodi on aina sama. En mä halua mennä tonne. Ehkä me mennään vaan sinne. Tyypit! Oh my god! Minun pitää mennä! Oho! Mä menen tänne. Mä menen tänne! Oh my god! Hello! Onks tää oikea paikka? Et sä tänne tuu. Hello! Joku... Oliks tää mukaan oikea paikka? Minne menit? Karva kaveri! Okei. Kiitos. Sinä aurinkoinen mato. Mähän sanoin, tyypit, että tää on liian ilmiselkeää. Mähän sanoin! Nyt me mennään tänne, mistä toi meidän karvainen ystävämme tuli. Se olin minä. Try again. Mitä meinaa try again? Älä säikyttele mua! Okei. Nyt me ruvetaan siis puslettelemaan. Pusleillahan täytetään tosiaan pelejä. Mitä? Evil. Toihan näyttää hei hyvältä, hei. Tällainen evil reikä täällä. Ja nyt sitten viedään tää siihen evil juttuun ja katsotaan mikä hirviö sieltä mut syö. Okei. Nobody's home. Bye bye. Ai ne oli, mä jo katsoin mitä tapahtui. Mitä sinä sanoa? Miksi sinä säkytellä minua? Warning. Okei. Kaikki ovet meni kiinni ja jostain kumman syystä pallomeri tulee mun päälle. Kukkelis kakkelis. I don't like this. Okei, hasta la vista ten. Mä en tiedä mihin pitää mennä. Okei, ei se olekaan niin nopea, mitä mä ajattelin. Se on itse asiassa aika pirun nopee! Tai en mä tiedä, mikä täällä on. Se on itse asiassa aika... Hei, mitä? Hei! Tää on umpikuja! No saatiin ainakin yksi kuolinskene siltä. Jos mä lasken liukumäkeä. Mä en tiedä, mikä vaadistaa niin paljon tässä, mutta niinku... Hei, oliks siellä exitti? Ei kun jaa tänne. Okei. Sitä ei edes näy. Exit level babies! Hei, tää ovi meni taas kiinni! Mitä sä haluut multa? Onko se oikeesti se pieni exit? Mikä tää on? Taas roskakaappi. Missä se exit ovi oli? Täällä. Tännekö se on level? No niinpä tietenkin. En mä saa sitä auki! Mihin mun pitää mennä? Mä en tiedä siis yhtään, mihin aktuaaliin mun pitää mennä. Mä oon ottanut joka suunnan ja reitin ja reijään. Mut kaikki on... miksi mä tänne? Okei! Eli, tossa on tommonen SAS-numero. Ei näy keltaista. Eli siinä on 7. 4. Onks se sitten vaan niinku... Anteeks, mitä? Tyypit, mä näin vaan yhden numeron. Ja siinä on... En mä tiedä. Okei, 5. 1. 1. Siis mitä aktuaalia? Mutta se ei auennu!
8, 4, 3, 8, 4, 3, 8, enter. Mä sain sen oven auki! Nalle, mene sinne! Jui! Miten sä olit noin nopea? Oh my god, tyypit! Sette. Oh my god, ei se kyllä noin lähellä mua ollut. Siis ainoa, missä tää peli onnistui nähtävästi. Oho, me ollaan vielä pelissä. Ainoa, missä nähtävästi onnistui, on se, että mun nallesta loppuu patterit. Ja se, että tää pakokauhus... Okei. No niin. Hei, Boleroinen. What are you doing? Okei. Hän meni alas. Eli nyt toisin sanoen... Me krässätään Ripperino Pepperoni. Ja tuleeks tähän kenties joku eeppinen... Chapter 2 coming! Aha, the story will continue! No jos te aiotte tähän jatko-osan, niin please opetelkaa koodaamaan. Ja please laittakaa halvempi hinta, jos te ette osaa koodata. Niinku ihan näin, niinku please. Tää oli mun mielestä ihan okei. Okay. Ihan nice. Se sai mua pakokauhun. Mua ahdisti. Mutta 10 € nähden tää koodaus oli aika... Kertokaa mielipiteet, toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa motia, eli tykkäystä, ja tältä erää se olisi haastella vistoo.